sotarummut pauhaamaan Goblin täällä taas. Town of Salemin toisessa jaksossa, ja tällä kertaa mukana on ainoastaan Petri. Z ei päässyt mukaan. Sano moi, Petri. Moikkelis, moi. If you can't choose between two things, then have both. Tuossa aika niinku naseva ratkaisu ihan kelle tahansa ihmiselle. Mä en spoili mitään. Tästä mä sain kivan roolin. Onko sulle kuin viihyttävä rooli, että onko se kovinkin liikenteessä vai? Ei, mä en oikeastaan sano tähän asiaan yhtään mitään. Selvä. Mä ensin sanoa ovelasti, että selvä, ja sitten sun nimi, mutta mä itse asiassa en tiedä yhtään, että kuka sä oot. Et tiedäkään, mä en enää käytä sitä mun perustuntomerkkiä. Et mä otin nyt ihan randomi ulkomuodon tuolta noin, ja itse asiassa täysin randomin nimenkin, niin nyt niin kun et ainakaan pysty tunnistamaan mua heti ensimmäisenä. Joo, en mä ihan ensimmäistä joukossa kyllä tunnista, ja mä en yhtään tiedä mitä skinejä sulla on. Mä tiedän, että sulla on se merikapteeniskine, mistä mä yleensä spottaan. Anteeksi, mutta merirosvo on oikea termi. Merirosvo. No kyllä kapteenikin voi varmaan pitää semmoista isoa hattua päässä, ja kuuluuko siihen toi papukaija? Joo, mutta mä en käytä sitä. Okei. Kyllä merikapteenikin periaatteessa voisi niitä käyttää, mutta totta, merikapteeni on yleensä vähän enemmän valkoinen. Ja niillä ei ole sapelia ja silmälappuja, näitä tällaisia perusjuttuja yleensä. Niin. No joo. I've been rollblocked. Thanks, Jailer. Clean bill of it. Jos toi kiittää Jaileria, niin se todennäköisesti siis joutui hyökkäyksen kohteeksi viime yönä. Tai sitten toisaalta ehkä se on mafia, jonka Jailer vangitsi ja minkä takia ei tullut tappoja. Kuka tietää? Se voi pelata tätä hyvinkin tai sitten ei. Niin, tai sitten toisaalta tää saattaa olla Chester-peli. I was attacked in jail. I was here. Tai kuulostaa vähän niinku siltä, että... Joo. Mä en osaa nyt sanoa vielä mitään. Mitä? Millä logiikalla Charles on mafia? Sinäkö se jotain? I've been rollblocked also tarnation you. No ei se nyt vielä. Mun mielestä tää on... Epäilen, että mafia ei sanoisi olevansa rollblokattu. Ei niin. Mut toisaalta kahden pitää olla blokattuja, koska muussa tapauksessahan toi Godfather käy tappaa sen. Jos mafioso ei tapa. Eihän mafia välttämättä tee mitään ensimmäisen yön aikana, jos ne vasta kuulostelee. Tai voi ne tietysti tehdä, mutta ei aina. Jop. Ei sittenkään. Tai siis ei muutenkaan mitään. Hetkinen, pitäisikö mun ymmärtää, että tästä on jonkinlaisia vihjeitä? Ei pidä mä päästä vaan tämmösiä yleisiä goblinmaisia ennähdyksiä yön aikaan. Oletko sattumalta yökulkija? En ole. Mä en tee mitään yön aikana. Mitään erikoisempaa. Vai niin. Sen kummosempaa en tee. Kappas. Serial killer. We have a serial killer on the loose. Kappas. Okei, eli SK teki Townilla oikeastaan palveluksen. Niin. I will hunt you down. Oi, onpa kauheasti kirjoitettu. Chester. Mielenkiintoista. No niin, tää lähti hyvin liikkeelle Townille ainakin. Jep.
That says something to me. Eli... Mulla ei oo mitään aavistusta kuka saa. Mä koitan vieläkin niinku... Hetkinen. Mulla on ehkä pieni aavistus. Okei, selvä. Ei mitään. Onko sun nimi Cthulhu related? Ei laisinkaan. Valitan. Ja sitä ei voi edes ymmärtää niinku Cthulhu relatediksi. Ei oikeastaan. Minkä takia tätä niinku... Oh dear. En tiedä, mutta se saa puolustautua, jos se on jotain hyvää. Toi ei kyllä ole paras puolustus. Please, this is my first time. No. Come on. Ei toi... Ei ei. That's what she said. No okei. Toi ei antanut kyllä niin kovin hyvää vaikutelmaa siitä. Toi ei osannut puolustautua ollenkaan. Kenelläkään ei ollut sympatiaa edes yhden äänen verran. Ei, kaikki voi ottaa skilti. Yhtään innosentaa näitä ollut. Wait, what is happening? Mitä? Okei. Tää oli nimittäin nyt vaihteeksi erittäin mielenkiintoinen alku. Ensin SK hoitelee mafian, mafia hoitelee Jesterin ja sit lynkataan SK. Onko tässä nyt mitään sitten niin kuin ainakaan Taunilla ei pitäisi olla valittamista? Ei. Taunilla ei ole yhtään mitään valittamista ja ihan vaan niinku siitä päätellen mitä me ollaan tässä niinku juteltu, niin mä veikkaan, että kumpikaan meistä ei välttämättä tällä kertaa ole paha klassi. Mä en sano itse asiassa tähän yhtään mitään. No sä oot siis paha klassi. Sä oot aina paha klassi, kun mä en sano tähän yhtään mitään. Lookout kuoli, mutta se ei saanut kuin mitään selville. Oliko se Afkinaron jälkeen vai miksi? Vai olisiko toi Disguise? Sekin on ihan mahdollista. Billy was being visited. Mä sanoisin, että Tom on Chester, jos Chester ei olisi kuollut. Toi on aika outo taktiikka, mikä sillä on. Joo, hyvin mielenkiintoista. Onkohan sillä joku sellainen rooli, mitä se ei halua pelata? Todennäköisesti. Miksi nuo kaikki lähti mukaan äänestää? Niinku tuolla on extempore tai yksi äänestää, niin kaikki lähti mukaan. Väittäisin niinku, että saman 5 sekunnin sisään niin kaikki äänesti porukkana ja sitten vasta sen jälkeen muut alkoi empiä, että äänestääkö vai eikö. Oh. No nythän me saadaan se selvä, että mikä Tom on.
veteran-peli. Miksi? Mitä ihmettä tässä pelissä tapahtuu? Hyvä luoja! Siis niinku... Okei, Tom on. Tästä chatista ei kyllä ota mitään koppia. Siis taas ne seuraa tuota. Heti kun jotain voitetaan, niin Billy lähti ainakin heti mukaan. Voi. Mä itse asiassa tiedän kuka sä oot. Ihanko totta? Kyllä. Mä oon myös kuollut. Mä olin retri. Okei. Mä oon Kesaja Mason. Joo, mä tiedän. Ja sä et ole pormestari. En! Mutta se on upea, että mun trappi toimii paremmin, koska ekan yönä mut jailattiin. Kun mä heitin sen trappin ja mä raketin sille jailorille, että se pilas mun ansan. Mulla oli tuo suunniteltuna kauan aikaa. Mutta ainoa ketä se huijas oli Bodyguard. Mä toivon, että joku ottaa koppia Bodyguardin villistä, että muuhun hyökätään tänä yönä. Tai sitten ei. Okei, voi kakka, mulla on enää yksi alertti jäljellä. Mä vähän niinku pahaa pelkään, koska tai jotenkin niinku tuntuu siltä, että nämä pelaajat eivät oo ihan niinku up to date. Joo, nää ei oo ihan niinku parhaalta tasolta. Hetkinen. Kaksi, 6, 9, 14, 15. Mistä te kaikki vihaa? Siis mistä kaikki kiukkuhaa Gilesia vastaan johtuu? Voipas. Voi. Oot sä varma, että Gilesia vihataan? Ettei ole kyse nyt niinku päinvastaisesta. Kuunnelkaa mua. Mä pahaa pelkää, että tää on mafia-peli.
Nimenomaan. Kiitos Harry Potter. Kiitos Harry Potter. Eikös tääkin oo Town? Mä en tiedä. Koska se puolusti sua. Oh. Tää mä olettaisin, että Giles hybriduna ehkä ja Potter on mafiaa. What the hell? Mitä tää tapahtuu? Hang who claimed doctor. James. James. Nimenomaan. Nyt tärppäs. Mä en oo edelleenkään aivan varma tästä asiasta. En mäkään oo, mutta jos tärppäs ohi, jos meni huonosti, niin se on ihan sen oma syy. Se pelastaa tosi huonosti. Mm. Se on olevansa Vigi. No niin joo, toi on kilti, koska mä oon täällä. Eikö noin random townit on noin? Mut katsotaan nyt. Mä pelasin vanhan kaavan mukaan. Mä muistin millainen tää asetelma oli ennen tätä patchia. Mä mietin, että ei voi olla enempää kuin enintään 2, jotka voi niinku tappaa porukkaa. Kappas. Sä asetat ansoja. Eikö sulla ollut vielä yksi? Nyt mä en aseta, koska meillä on ihan oikea transporter, enkä mä halua ampua sitäkään vahingossa. Okei. Eikö sulla ollut yksi shotti vielä? Mulla on yksi shotti. Mä säästän sitä. Mä koitan saada selvä, että kuka on transporter, niin mä voin vispata sille joku päivä, että seuraavana yönä älä transporttaa. Mä nyt rukoilen, että se tottelee mua. Toisaalta mulla on vielä suurempi riski, jos mä otan alertin päälle, koska silloin mä tapan Townia mahdollisesti. Tää on. Mua ei transportattu, mutta mä en kuollut. Ja toi on viimeinen mafia tai Giles, jompikumpi. Oi, oisko tää Town voitto? Tää vähän tuntuu Town voitolta. Joo. Yes! Onnittelen. No niin. Eikö sä ollut Town? Mikä sä olit? Kyllä. Olit joo. Mä olin Retri. Tällaista tällä kertaa luvassa ja seuraavalla kerralla katsoo sitten, jos välillä Goblinkin pääsisi johonkin vähän enemmän tappaviin rooleihin eikä niinku päädy tappaamaan henkivartijansa. Että se olisi näillä näkymin, moikka!